Me sankareita kaikki. No niin, Saku, sinun vuoro. Wow. Vau, tota, jos on joku nyt kuullut meidän... Kyllä ei Aiempia jaksoja, niin tämä saattaa olla tuttu. Esitettiin tämä semmoisena duettona Juuson kanssa, eli tota, J. Karlaise, me ollaan sankareita kaikki vai sankareita pelkästään vai mikä kapsaleja? Sankarit. Sankarit, niinkö? Ehkä. Jos tota, et ymmärtänyt viittausta tämän päivän elokuvaan, niin sitten olet tyhämä. <coughs> <coughs> mutta tota, tänään käsitellään meidän leffassa jonkinlaisia sankareita, antisankareita, mutta sankareita kuitenkin. Moi, me on Saku ja täällä on myös juus. Kyllä vaan, oikein paljon tervetuloa Leffa-tutka-analyyttiset amatöörit podcastin kolmannen kauden kuudennen jakso, onko kuudes jakso jo? Voiko olla nyt sitten kuudes jakso? Evil Dead oli oh. mahdollisesti viides kyllä, jakso. No, kuudes eli yksi neljäsosaa paukutettiin jo tästä kaudesta niin purnukka. Vauhilla mennään kyllä aika. Isosti. Purnukka. Oli hauska. Oli nalle sana jotenkin. Purnukka. Älä, älä, sinä vedä nyt nalle puuja tähän yhtä, yhtä se enempää mukaan, mitä on tarvisi. Mutta <laughs> tosissaan meillä on käsittelyssä aivan uuden karhea elokuva tällä kertaa, kuten otsikosta näit. Ihan jopa semmoinen elokuva, että päästiin elokuvissa käymään. Ei käyty yhdessä, käytiin ihan, ihan itsenämme, mutta itsek, itseksemme. Itsekse. Itseksemme, omilla tahoillamme kävimme, mutta tosiaan ensimmäistä kertaa käytiin nyt katsomassa. Sound of Metalhan meidän pitää mennä katsomaan, mutta mm. ynnyköitä kun ollaan, niin vuokrattiin sitten se vaan palvelusta ja ei menty. Anteeksi sinne nyt elokuvan tekijöille, ei annettu teille niitä, lippu, niitä vähäisiä lipputuloja. Just näin, mutta nyt annettiin, nyt riipasti ja käytiin. Kyseessä on siis The Suicide Squad-elokuva 2021 vuosimallia, eli, eli, katsotaan nyt, että miten mitenkä, tota, tämmöinen remake tulee, meneekö parempaan vai huonompaan suuntaan tästä 2016 vuoden höyryävästä paskakikkareesta. Sanotaanko, että onko, onko. paljon ei vaadi, että suuntaan ylöspäin, mutta katsotaan nyt parempi vai huonompi elokuva kuin Birds of Prey? Siis tämä ensimmäinen Suicide Squad. Niin, siis Birds of Prey me tuossa viime kaudella tajettiin, vai oliko ykköskaavella? en muista, niin mm. se tota arvosteltiin ja sehän sai kuulla kunniassa, oli kyllä semmoinen elokuva, että yksi huonompi, mitä on kyllä niinku pitkille nähnyt. Että, et, en tiedä, siis aika tasaväkisiä on kyllä tämä. Kyllä me ehkä annan Suicide Squadille kuitenkin pari pinnaa enemmän kuin sille, Jaa. sille Jaa. Teo. Joo, tässä ei tosiaan älkää sekoittoko tähän vuoden 2016 pätkään. Tässähän on nimessä The siinä edessä ja sitten on vielä lisänimi kautta nimi Suicide Mission. Joku saattaa sanoa Suicide Squad 2, mutta me käytämme tätä lyhyempää The Suicide Squad nimeä ehkä tässä, jos se mainitaan. Samoja tekijöitä onko tuossa ensimmäisessä osassa, mutta aika paljon on hommat, hommat muuttuneet tässä seuraavan. Kolmen vartin, tai viidenkymmenen minuutin sisällä, niin käydään vähän läpi, että mikä on tosiaan eri lailla. Ja nyt kun muistan tässä alussa, ja Juuso myös muistaa, niin mm, nyt tulee yritän. sitten niin kuin, tosi paljon spoilereita, elokuva on siis tosi uusi, tullut elokuun kuudes päivä ensi-iltaa, ei olla oikeastaan, uudempia elokuvia käsiteltykään. Mm. No Bad Trip oli tullut aika vasta iske, äh, vasta iske, vasta, iske, vasta, iske. vasta, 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 vasta oli tullut tuonne Netflixiin. Ja ykköskalla David Attenborough oli tullut vasta ikään Netflixiin, mutta nyt niin kun ollaan... Yes. Ihan uuden huutukaisen no. kynnyksellä, ja ei ole mahdollista katsoa suoratoista palveluista vielä. Eli teidän pitää mennä elokuvateatteriin katsomaan tämä elokuva. Ehkä ennen kuin kuuntelet tämän jakson. Tai sitten jos sinua ei kiinnosta vittuukaan etäin mennä hmm. katsomaan tätä elokuvaa, niin sitten voit kuunnella Anna, tämän jakson, vaan. spoilereita on tulossa. Mutta nyt ennen kuin lähdetään eteenpäin, niin meillä on TTT-voittaja. Tässä tota, vähän sitten taas kisailtiin tutuissa merkeissä, niin kukas meille saku kuoriutui tällä kertaa voittajaksi? Sieltähän TTT-nimistä munasta kuoriutui <laughs> äh, käyttäjänimi kuas Kuas c eli suas... Schwas. 007. 0077. Ei, jos tämä on parempi versio 007. 0077 loppuun. Onnittelut tosiaan omastakin Onne. puolesta sinne. Ja tämä no, niin oli... Sa ah. Sano <laughs> <laughs> oli aika monessa TTT ja saatiin uusi voittaja. <laughs> aika yeah. Aika monessa. Jori tähän vielä kysymyksessä, kuka oli paras James Bond? 3, 2, 1, sano. Daniel Greg. Mitä? Ihan vitu paska No niin, eteenpäin. <laughs> Yes, that is Ufologia, salaliittoteoriat, tieteiskirjallisuus, sarjakuvat sekä erinäiset väitteet ja tarinat ovat linkittäneet useasti ufoja, näitä lentäviä lautasen näköisiä superlennokkeja, natsi-Saksaan. Näissä huhupuheissa kerrotaan, että natsit olisivat ennen toista maailmansotaa ja sen aikana kehittäneet onnistuneesti hyvin edistyksellisiä lentohärveleitä ja teknologiaa voittonsa takaamiseksi ja sodan päättämiseksi. No, Voittoa ei heille kuitenkaan tullut, ja sodan päättyessä natsit ovat salaliittoteorioiden mukaan piilottaneet tuotoksensa luojineen salaisiin bunkkereihin ympäri maailmaa, kuten Etelämantereelle, Etelä-Amerikkaan sekä Yhdysvaltoihin. Ai niin, ja kuuhun tietysti. Väitteitä natsi-ufoista ja niiden olemassaolosta on tullut myös sodan jälkeen. Esimerkiksi FBI-agentin Robert Resslerin vuonna 1979 tekemän haastattelun mukaan vangittu sarjamurhaaja Richard Chase uskoi ja väitti, että natsien ufot ynnä muut alin natsit olivat kiristäneet hänet tekemään hirveitä murhia hänen oman henkensä uhalla. Lisäksi hän väitti, että vankilan työntekijät ja natsit he myrkyttävät hänen ruokansa ja koittavat näin päästä hänestä eroon. Chase sairasti skitsofreniaa. Oletko, äh, Juuso, kiinnittänyt huomiota näissä UFO-hommissa, että aika todella usein ne jotenkin, niin ne UFOt aina menee tuonne äh, Amerikka Yhdysvaltoja United States of America. Ne on aina siellä ne UFOt. Paitsi, no tässä ne on kuin... Niinku jos ne on natsiufoja, niin ne on mennyt sitten toisen maailman sen jälkeen Etelä-Amerikkaan, mutta sieltähän ne on varmaan myös lennellyt tuonne Pohjois-Amerikan puolelle. Sieltä mm, siellä tuntuu, että siellä niitä nähdään kyllä niin kuin vähän turhankin paljon, mutta, mutta tämä oli siis tämä tämmöinen natsi gate kun me tätä pikkasen raotin, siis tästä löytyi ihan jäätävä määrä materiaalia, mikä oli aika kiinnostavaa, mutta sitten okay. niin me Jopa ehkä pitää vähän vielä tutkia että mitä, mihin, mitä kaikki liittyy natsiufoihin, mutta tässä on nyt tämmöinen pieni läpileikku, mitä nopealla katsauksella löysin. Mm, ja tämäkin sitten liittyy tähän meidän päivän elokuvaan. Se ilmenee myöhemmin, että millä tavalla, mutta The Suicide Squad Suicide Mission koko nimeltä meillä käsittelyssä. Äh, edelleen painotan, spoilereita tulee, eli niitä alkaa tulla aika nopeasti, eli nyt jos et halua saada tästä elokuvaa spoilereita, vaan haluat ensin mennä katsomaan sen elokuvateattereihin, niin äläpä kuuntele sitten tätä pidemmän vielä, vaan vasta sitten, kun olet katsonut leffan. Meillä on tota... Niin. <laughs> et on <laughs> Oli vaan tarpeeta, ihan tarpeeta juuri. Joten... Meni perille. No, meni meni perille. varmasti, joo. Uuden uutukauden pätkä kyseessä. Kuudessa elokuuta sai Suomessa ensi iltansa. Kaksi tuntia, 27 minuuttia on meillä pituutta tällä elokuvalla Ja meikäläinen on laittanut tänne toiminta, komedia, supersankari. Käyttäisitkö juuri sitten mieluummin termiä antisankari tässä vai supersankari? Kun tavallaan niin kuin... Niin. No, no, kyllä me, me, kyllä me linkitään kaikki tämmöiset niinku, niin Niin. Et, että et, jos sinä on vain joku tämmöinen hahmo, että se DC, Marvel, ihan sama mitä se, mikä se on, niin se on niinku supersankarielokuva sille. Joo no niin, eli supersankarista mennä. Lähä sekin paska, kun niin. päälle <laughs> nyt päälle <laughs> nyt. Wou, supersankareita <laughs> saa. Wuu. No niin. Allulle Kaivapa se mieslapsen into nyt sieltä jostain sinun <laughs> raudioittuneen mielen ohjaajana sekä käsikirjoittajana meillä toimii James Gunn, joka on ehkä paremmin tuttu tuota, Marvel Universumin, kilpailevan tuota, sarjakuva kustantamon ja elokuva studion ohja oh, oh, elokuva studion elokuvista Guardians of the Galaxy 1 ja 2, jotka hän on ohjannut ja tuota, hän saa sitten potkut tämän kolmannen Guardians of the Galaxy-elokuvan puikoista vanhojen twiittien takia, niin sitten tuota, DC nappasi miehen ja otti hänet ohjaamaan tämän Suicide Squad 2. Tuota, sitten Gunn on sitten palannut tuota, uh, tähän Guardians of the Galaxy 3 puikkoihin ja se elokuva tulee joskus Hamassa tulevaisuudessa. Mutta Gunn hyppäsi DC talleen ainakin tämän yhden elokuvan ajaksi ja se on sitten tässä. Uh, Tämä perustuu John Ostranderin Suicide Squad uh, sarjakuviin, joita hän on tossa sitten tehnyt. Pääosissa meillä tässä elokuvassa on Idris Elba, Joel Kinnaman, Margot Robbie, joka on tosiaan myös tuttu tästä Birds of Preystä, josta on tehty jakso. Voidaan laittaa se teksti sitten näppärästi linkitys siihen jaksoon, että voitte mennä kuuntelemaan senkin sä ää, todella ilkeä Vailo Davis, ää, wwe mies WWE-mies John Cena, että häntä pystyy kyllä paljon näkemään tässä elokuvassa, koska Tiedätte varmaan. <laughs> <laughs> ää, Daniela Melchior ää, ja David Dust Malchian sekä valokangas legenda Sylvester Stallone. Kuulan tässä tosi pelkkänä, pelkkänä, äänenä, ei niinkään <laughs> omana itsenään juusilta sitä aika Ilkeä kautta osuva, <laughs> miten se ottaa imitaatio. No, e ää, niin. Leffa on tällä hetkellä tosiaan vain katsottavissa elokuva eli menkää tukemaan paikallista elokuvaa. Menkää. teatteri lafkaa ja menkää ostavan lippu ja katsovan tämä elokuva. Ja kategoriana totta kai niin meillä uutuus. elokuvan budjetti on ollut aika massiivisesti 185 miltsiä. Uh. En tiedä, kuuluuko tähänkään niin kuin markkinointibudjetti. Tuskinpa kuuluu, en usko. Ja, äh, tällä hetkellä se on tuottanut maailmanlaajuisesti 155 miljoonaa, eli vielä ollaan 30 miltsiä tappiolla, mutta tota, uskon, että vasta kuitenkin kun on ollut alle kuukauden päivät, niin eiköhän se tuo tuo jotakin elokuvastudiolle takaisinkin. Elokuvassa joukko superpahiksia lähetetään pakon alla itsemurha tehtävälle selvittämään natsi-Saksan aikaista maailmalta piilotettua tutkimusta syrjäiselle Korto Malteesen saarelle, joka on tulvillaan vihollisia ja vastarintaa. Onko paha aina pahaa ja hyvä aina hyvää? Ja Hahmoina tässä meillä löytyy Robert Dubois. Dub <laughs> Dubois? <laughs> Dubois? Täytyy, <laughs> <Lytme. laughs> sanoa, Robert Dubois. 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 Dubois tunnetaan myös nimellä Bloodsport hän tänään Idris Elba hän on palk palkkamurhaaja superpahis, joka melkein tappoi Supermanin, eli sitten me löytyy Harley Quinn hän tänään edellä Margot Robbie, hän on Jokerin heilona tunnettu tämmöinen DC-pahis sitten me löytyy Peacemaker, hän tänään tämä lähes näkymätön mies John Cena, tämmöinen hieman ylimellinen mättäjä äijä, joka ottaa haluamansa tavalla tai toisella. Ja niin kuin John Cena oli itse kuvaillut <coughs> tätä hahmoa, niin kusi pää Captain America. Joo, ja America. Siis se on aika, aika, osuva, osuva kuva että hänen tässä elokuvan keskellä sanoa, että hän haluaa vain rauhaa, hän ei välitä kuinka paljon naisia ja lapsia hän joutuu sen eteen. <coughs> Joo, niin sanoo. ihan loistava Nauroin kyllä niin on siis vaikka, vaikka esi... hyvä hahmo, mutta Ei ihan, sanasi. ihan kusipää. Kyllä, ihan, kusiipä. ihan kusiipä. Kyllä tuo osuu hyvin naulan kanta. Sitten me löytyy tästä 2016 vuoden pökäleestä. No, totta kai Marko Robi oli myös siinä pökäleessä mukana, mutta toinen näyttelijä. Äh, hahmo on Rick Flag nimeltään. Hän, häntä näyttelee Joel Kinnaman. Hän on yhdysvaltalainen Eversti ilmeisesti ja tämän iskuryhmä Xen tämmöinen johtaja ja vetäjä. Sitten meillä löytyy Amanda Waller, Waller, häntä näyttelee Viola Davis, hän on myös tästä 2016 vuoden elokuvasta tuttu, hän on tämmöisen niin kuin superpahisten tämmöinen joku vangitsija ja tutkija ja sitten jonkun tämmöisen supervankilajohtaja ja sitten tämän Suicide Squadin luoja. Sitten me löytyy Polka Dot Man, häntä näyttelee David Dustmalsian. Dustmalsian, lausunko oikein ekalla kerralla? No, eh ehkä, en nyt ole se kiusaaja, joka morkkaa sinua. Sano, että Vittu sinä oot Juuso, peto! No niin, hän on siis tämmöinen kummallinen laikukas vais. <laughs> Sitten me löytyy Ratcatcher 2, häntä näyttelee Daniela Melchior, hän on rottia hallitseva, tämmöinen nuori nainen, en tiedä pahiksesta, hyviksistä, mutta kuitenkin. Sitten me löytyy King Shark, häntä näyttelee edellä mainittu Sylvester Stallone, olen pahoillani siitä imitaatiosta vielä. Hän on siis, hän on siis mies high, ihan kirjaimellisesti. Ja sitten on laittanut tänne vielä Thinker, häntä näyttelee Peter Capaldi, hän on tämän mysteerisen projektin, jota tuossa mainittiin, niin tämmöinen johtava tutkija semmoinen ja semmoinen pahis tässä siis elokuvassa on ihan helvetisti hahmoja, on vielä lisää hahmoja, joita no. me no. nähdään jotka on ollut aiemmassa tässä 2016 versiossa, mutta siis tässä nyt on nämä, niin kuin ihan vaan nämä pääpäähahmot, että, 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 paljon on muitakin. Miljo tässä on nykyaika ja pääsääntöisesti tämä eksoottinen Korto Malteesen saari pyöritään myös hieman laboratorioissa, vankilassa ja kaupungissa. Ja siis hyvin tämmöinen perinteinen jotenkin, ei, niin kuin, ei silleen mitään sen ihmeellisempää. Joo, tämä Kortto Malteesin saari on niin voi olla sarjakuva, sarjakuvan ystäville tuttu, että tämähän tota Frank Millerin tästä Yön Ritari-sarjakuvasta, joka on 80-luvulla tullut, niin siinä, siinä, mainittukaa ensimmäisen kerran niin näissä DC-meiningeissä, ja Kortto Maltesihan siis nobella, nobella, googletuksella on italialaisen sarjakuvataiteilija Hugo Brattin tunnetu sarjakuvahahmo. Niin ehkä siltikin tämä nimi oli tuttu, koska tiedetä, että mm. en ole niin paljon sarjakuvia lukenut, ehkä olisi pitänytkään, mutta tämä Kortto hahmo on niin törmännyt. Mutta ihan sama, se on joku pieni saarivaltio tuolla Etelä-Amerikassa ja, ja tota, siellä pyöritään. Heitänpä tähän tämmöisen tämmöiseen mielenkiintoisen fakta, jonka just luin tässä niin Uh, mitä James Gunn oli sanonut, että mistä tämä elokuva niin on ottanut vaikutteita, niin uh, Likainen Tusina, tämmöinen 70-luvun klassikko tuota, sota-elokuva, niin siitä se jossain määrin ymmärrän, mutta uh, toisesta elokuvasta, mistä ykköskaudella muistaakseni tehtiin juuri jakso, brasilialainen elokuva kyseessä, muistatko mikä? The city of God. <tules> Joo, niin James Gunn on että tämä elokuva on vaikutteita myös siitä. Aha. Ja kun yritän nyt tässä pyöritellä sitä päässä, niin Aika. en nää sitä. Aika vaikea. aika. Nyt on James Wan yeah. <tules> luetellut lempielokuvia ja on maininnut kyllä nimittäin likaisen tusina Jumalan kaupunki. Ei ole ottanut kyllä mitään. Kannattaa, kuunnella ja katsoa City of God jakso. Se oli pärjättävälle. Mhm, Joo, James puhuu paskaa. Ihan paskaa. Ihan paskaa. <tos> <tos> uh, tarviiko sinun mielestä olla katsonut Suicide Squadia vuodelta 2016, että voi katsoa tämän elokuvan? Ei, ei Joo. Ei tarvii, niin ei millään tavalla. <coughs> Joo, siis samoja hahmoja tosiaan on niin tämä Wally vale Davisin esittämä Amade Waller ja sitten ruotsalaisen Joel Kinnamanin esittämä Everest Flag sekä, sekä tota, Margaret Robbie esittämä Harley Quinn, mutta ei ole välttämätöntä. Jos haluaa sen kökökön kö, kökön pökäleen, kökön pökäleen, aika hyvä. Kaksi kakkaa on niin kuin, ei kakka, <löksetä> mutta tästä vaikka se on kakka. Antikakka, <lökset> joo, antisankarinen antikakka, mutta se on niinku kakka. No ihan sama, niin jos haluaa sen katsoa, niin se voi, mutta ei ole pakollista niin kuin katsoa sitä. Tämä on kuitenkin tämmöinen niin kuin aika itsenäinen tarina, ja tästä onkin vähän ollut, että onko tämä nyt niinku reboottaus, mitä tämä ei tavallaan ole, ja tavallaan tämä ei niinku jatko-osa sille ykköselle, että DC niinku ei oikein tietä näiden elokuvien kanssa, että mitä sillä tapahtuu, niin ei tiedä myöskään oikein tämän kohdalla. Siis tämä on niin mielestäni, jos olet nähnyt sen 2016 vuoden version, niin se helpottaa sitä, kun tämä elokuva lähtee aika nopeasti liikkeelle, niin se Joo. helpottaa sitä, että pääset siitä kupletin juonesta kiinni, mutta ei tarvi olla kattonut, ja siis Birds of Prey ei todellakaan tarvi olla kattonut, sitä ei tarvi oikeasti katsoa ikinä, niin kuin. Sen sanon tässä nyt, sitä ei tarvitse. Ö, elokuva lähti tosiaan, niin kuin Juus sanoi, niin aika nopeasti liikenteeseen. Ja samanlainen ne premissi tavallaan, mitä ykkösosassa, eli tämä Amanda Waller, Waller Davisin inhottavasti ilmentämä valtion virkamies, joka hoitaa tosiaan näitä ö, antisankareiden hommia, niin tuota, hän antaa näille tehtävät. Niitä pitää lähteä tänne Korttomalteeseen, jossa tämmöinen amerikkalaisvastainen Silvio Luuna on kaapannut vallan aivan hiljattain. Ja Silviohan saattaisi niin tuota, tehdä vaikka jotain pahaa jenkkiläisille, koska hänellä on niin paljon tota, antipatioita tätä valtiota kohtaan. Ja, ja, tota, tässä puhutaan niin ryhmä X, sitä, niin tässä alussa tulee jo semmoinen vitsi, että, että eikö tämä ole Suicide Squad, niin tämä Eversti Rick Flag sanoo, että he käyttää nimitystä ryhmä X, koska Suicide Squad on vähän niin tämmöinen pilkka nimi, ja ymmärtää sen, ei mielellä niin ottaisi omaan kapposen nimeksi niin itsemurharyhmää, silleen, että ei mikään, <laughs> lentäviä, niin <laughs> ei kannusta, niin. kannusta. Ei kannusta. Ei <laughs> kannusta. Ei kannusta. Tosiaan, tota, ö, heidän pitää lähteä tuhoamaan se laitos nimeltä Jotunheim, jossa ollaan työssä tämmöistä projekti meritähteä. Ja sitten pitäisi hävittää kaikki niin merkit, että tämä projekti on ikinä ollut olemassakaan että tämä ryhmä koostuu siis tämmöisistä superpahiksista ja heet kaikki on niin kuin pakotettu tämän Amanda Wallerin toimesta tähän hommaan mukaan sille, että kaikille on pläntetty tuonne niskaan sellainen pieni räjähde, että jos ei tottele, niin sitten räjähtää pää paskaksi, mutta jos toteuttaa tämän tehtävän, niin sitten saa jotain etuja tai saa sitä omaa tuomiota pienemmäksi tai jotain vastaavaa, mutta näin se kuitenkin on. Mutta sinne lähetetään kuule ensimmäinen, ensimmäinen ryhmä, ryhmä X, jota johtaa edellä Rick Flag, ja tämä koostuu hahmoista Harley Quinn, Kapteeni Boomerang, Captain Boomerang, voitte muistaa hänet 2016 vuoden versi. Yksi parhaita puolia siitä elokuvasta. Savant, Mongal, Kärppä, Blackguard, The Detachable Kid ja Javelin. Tämmönen ryhmä lähtee sinne rannikolle, kuule ihan soittain sotaa, että ei paljon, ei paljon jännitä. Pistetään saari matalaksi. Ja sitten tämä Blackguard, jota näyttelee muuan koomikko, jenkkikoomikko näyttelijä nimeltään Pete Davidson. Ja hän sitten tota, pettää tämän mederyhmä Heti kun on sinne rannalle, sieltä tulee vihollisvastarinta, niin sitten tämä tulee sinne niin kuin nousee, että hei, me toin nämä tyypit tänne, niin kuin halusitte. It's all good. Ja sitten alkaa ensimmäinen kunnon mähiin, päästä päästään fiilikseen kiinni. Eli kaikki kuolee. Kaikki nämä <laughs> jotain meille, esimerkiksi tämä Captain Boomerang, joka on silleen, että oi oh, tämä on tässä elokuvassa taas, jee, niin kaikki kuolee, kaikki, <laughs> kaikki on mäntä äärimmäisen raasti. Tämä on siis Rated R elokuva, että veri kyllä roiskuu ja ihan näyttävästi, niin kaikki, niin kuin, kaikki kuolee siis ihan samoin tein, että ainut, ainut, jotka selviää, on Flag, joka onnistuu niin kuin, just ja just pakenneet tästä tilanteesta, ja sitten Harley, joka joutuu tämän tota, Silvion vangiksi sitten, mutta... Joo, James Gunnhan on niin ottanut sekin sit hommakseen tässä elokuvassa niin kuin, ottaa näitä mahdollisimman paskoja DC-hahmoja <laughs> ja, ja sitten niin kuin, tappaa heitä tässäkin on niin, ihme niin, niin, ihmehahmoja, kuten The Weasel, esimerkiksi eli niin kärppä, ei kun näätä vai mikä sen nimi nyt, näätäkö se on, Kärppä, TDK, kenen nimeä ei paljasta ensi, niin hän on The Detachable Kid, siis oikealta nimeltään. Hän osaa siis irrottaa käteensä ja läimiä vastustajaa <laughs> <Ja> niillä käsillä. <laughs> ja sitten vittu, mikä se oli se uh, Javelin, eli KS. Oli mun se heittää KS se äijä. Niin kuin Tero Pitkämäki siis käytännössä. Tero Pitkämäki voisi periaatteessa, ilman ilma, ilma joille terveisiä. Niin tota... Vasteta, tero Pitkämäkikin osuu johonkin, toisin kuin tää. No niin. <laughs> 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 Mutta Saku, jos, jos joutuisit lähteä niin johonkin tämmöiseen mättöön, niin kenet siihen näistä ottaisit niin kuin vaikka taistelupariksi? Tai kuka siihen olisit näistä? Olisit se, on tämä vitu kärppä, tämmöinen ihmisrota hybridi. Olisit se, joka irrottaa kädet ja on täysin turha, vai olisit se toimilla on keihässä? Kärp, keihäs kärppä vai TDK. Eli, TDK. Niin. No ei ainakaan TDK, ihan turhaa taito. Irrottaa kädet, mikä varmaan niin kuin, jossain määrin koskee jo. Ja sit vaan läpsit niille Ei... Niin ne vaan leijuu sille vaan läpsit. Ei vittu. Mutta siis tää, Boomerang, äh, Captain Boomerang ja Javelin, niin heillä on vähän sama homma He heittää. Mutta Captain Boomerang saa, saa siis tän niin takaisin mm. ainakin tänne boomerangissa, mikä on niin kuin ideana boomerangissa. Niin. Nee. Tuohan vaan niin se keihas keihas sit sinne. Et heität sen vaan sit se niinku jää vittu johonkin rintalastaan kiinni. Niin kyllä me varmaan olisi weasel, eli näätä. Koska näitä sanottiin syöneen, 27 ihmistä, niin pitää sillä jonkinlaisia petomaisia niin kuin osaamista varmaan olla. Se ei kyllä osaa uida, koska se hukkuu. Ja oliko, oliko, siinä sanottu, että oli 27 ihmistä, oliko, tässäkin nämä lapset, että se soi lapsia? Minun sanoi, että se oli, 27 lasta syöneen. No niin, kato vaan, aika kova, kova suoritus. En pysty samaa, joten meikin varmaan olisi sitten, että se on <suh> <suh> <täkse> <täkse> Joo, <coughs> no niin. Siinä on, on sitten saatu tota, aika reväkkä alku liikenteeseen ja täällä sitten tota, toisaalla niin meille kuvataan, kun järvestä nousee niin kuin toisella toisellani niin jengi. Hmm. Ja ei oikein sitten näytä, niin kuin, että mikäs porukka, ihan uusia tyyppejä nämäkin kaikkia. sitten siinä hypätään niin kuin ajassa mitä, mi, monta päivää, sitten mennään taaksepäin, kolmisen päivää taaksepäin ja Wallera on täällä vankilassa, missä näkyy näitä ihan tuttuja hahmoja, eli niin kuin tästä alusta tuttuja hahmoja, kuten tämä Blackguard, ja on samassa vankilassa tämmöinen äh, aika HC palkkamurha Robert Dubois, eli tunnettu meillä Bloodsport ja Idris Elba. Boy. <laughs> boy. Tunnettu myös da boy. <laughs> Idris Elba ilmentämä tota, hahmo. Hän on, tota, äh, hänellä on teini-ikäinen tytär, jonka äiti on ilmeisesti kuollut. Ja tätä tytär on jäänyt kiinni rötöstelystä. Ja Waller tämän avulla niin sitten kiristää, kiristää tätä meidän Bloodsporttia tota, lähtemään tämmöiselle itsemurhan retkelle. Ja siellähän lähdetään myös tota, saarelle. Tässä aiemmin mainitut Korttomalteisen saarelle. Ja kootaan tämmöinen toinen iskuryhmä, jota mm. sitten Dubois, eli Dubois, joutuu, joutuu johtamaan sitten hän sanoi, että hänellä ei johtaja, mutta että hänestä ilmeisesti ollaan leipomassa sellaista. Ja tähän ryhmään sitten kuuluu John Cena ilmentämä Rauhantekijä, The Peacemaker. Sitten uh, Stuart talonen Stallonen ääninäyttelemä King Shark, eli Nanaue, kun sen nimi oli. Nanaue. Uh, David Dust Polka Dot Man, ja sitten tämän uh, Daniela Melchiorin Rat Catcher 2, eli Rotaan nappaa vai sieppaa ja kakkonen niin mm. ihan uskomattomia hahmoja. Ja tästä Polkadot menistä James Gunn oli sanonut, että se oli niin kuin kaikista tyhmi hahmo, mikä on tullut niin DC-sarkuissa vastaan. Ja se oli niin kuin ehdottomasti saatava tähän ykkösjengiin Voisiko siis sanoa, että tästä on kuoritumassa ihan uskomattoman värikäs ja räväkkä hahmojen välinen ystävyys-superseikkailu? ystävyys, -superseikkailu. ystävyys -superseikkailu, uskomattoman väriläiskikäs seikkailu on kyllä luvassa, ja tähän ehkä voidaan kertoa niin kuin fakta tästä, imdb triviästä totta kai otettu fakta, minkä James Gunn ja Sylvester Stallone oli käynyt, tai minkälaisen keskustelun he ovat käyneet tästä King Sharkin hahmosta, eli James Gunn oli sanonut tälle Sylvester Stallonelle, että, että olisi, olisi pikku rooli, ei vaadi paljon aikaa, ja Sylvester oli kysely, että no, mikä homma, ja hän oli kertonut, että hän olisi tämmöinen tota, vähän pullukka, ihmisiä syövä hai, että kiinnostaako, ja ei vaadi paljon, paljon aikaa, niin Sylvester Stallone oli vastannut, että anything for you, brother, eli mitä vaan sinulle, Welly, koska Sylvester Stallone oli ilmeisesti tykännyt työskennellä James Gunnin kanssa tota, of the Galaxy-elokuvissa Marvelin puolella, niin lähti sitten tänne DC Siinä tietää, että on tehnyt jotain oikeasti tuommoinen konkari, konkari Ei muuta kuin hatun mm. Ganille. Mutta nyt takaisin mm. juoneen. Nyt taas palataan sitten siihen aikaan, missä elokuva alkoi. Ja tota, eli tämä Bloodsportin vetävä ryhmä pääsee niin kuin livahtaa tänne saarelle just sen aikana, kun tämä meidän ensimmäinen ryhmä, jota Rick Flag peti niin ottaa siellä dunkku sillä toisella rannikolla, niin nämä pääsee sitten livahtaa sinne saarelle, ja hän sitten vähän myöhemmin löytää tota, tämän flagin, niin tämmöisen vastarintaliikkeen leiristä, jota ö, tämä tota, Sorjan johtaa tuolla siellä ihme että hei okei, okay, vissiin Silvion hallinnosta pidän, niin ö, Rick Flag on sinne tota, otettu niin vangiksi ja sinne sitten vähän ikävä, ikävää väärin ymmärryksen myötä nämä tappaa kaikki ne vastarintaliikkeet, kun ne pelastaa tätä flagia, kun ne luulee, että ne on pahiksi ja se oli aika hirveä, hirveän hauska tilanne, mutta kuitenkin Joo. Ää, no, tämä ryhmä, kun tälle sitten etenee, niin ää, tämä, nämä meidän elokuvan oikeat pahikset, eli tämä Silvio Luna, hänen oikea käden miehensä kenraali majuri Mateo Su Suares sekä wow. projekti Meritähden johtaja Gaius Greaves, eli Thinker, no. käyttää tämmöistä mystistä projekti Meritähteä valloittaakseen koko maailman ja näyttäkseen usalle, usalle tota kaapin paikan ja Hommat etenee näiden pahisten osalla hyvin mallikkaasti, kunnes sitten ö, meille taas hypätään vähän toisalle, kun näytetään, että tämä, kuten mainittiin, että Harley Quinn joutui vangiksi siellä alkumätöissä, niin kun Harley on siellä vankina, niin sitten tämä Luna kertoo, että hän haluaa tämän Harleyin omaksi vaimoksi, että heissä on jotain samaa, ja se Harley on niin kiehtova, ja yhdessä ne voisi tehdä vaikka mitä, että hän haluaa että hän tuli hänen vaimokseen, ja no hommat sitten aika nopeasti sinne perki löytyy, että me ollaan just saatu tämä niin kunnolla esitelty tämä meidän pahis, ja Harli tappaa sen sitten, ampuu vaan, ampuu tota mm. hengiltä siinä kosinta hetkellä tai jossain, ne on yhdessä viettänyt intiimiä aikaa ja oikein tuntuu, että loisku ja läisky kaikki, mutta sitten Harli oli vaan, että no, ei voi mitään. Siinä tulee ehkä ainut viittaus jokeriin tänä aikana, että vissiin James Gunn ei yhtä halunnut sitä jokeri Joo. meissä näitä tähän elokuvan mukaan, niin tässä oli pieni nodi siihen, että Harli sanoi, että jotain, että ensi kerralla kun on joku mies niin se vaan tappaa sen tai jotain vastaavaa. No siinä kuoli sitten Silvi Joo, että hän ei niin aina enää myrkyllistä niin myrkyllisesti miessuhteiden niin tulla tähän niin tielle ja aina pilata hänen tätä meininkiä, niin tuota, tämä tosiaan, Luna halusi Harlin siis vaimokseen, koska hän on niinku kai vallan täällä kortomalteisessa, mutta hän on niinku sinkku. Hän on kuitenkin niin. mitä, neljä, neljäkymppinen mies, mutta pitäisi niinku vaimo olla. Niin mm. tuota, hän, hän, näkee, niinku, ja hän sanoo, että kortomalteisen kanssa niinku näkee Harlin tämmöisenä Amerikka vastaisena anarkistina, niin he niinku rakastuvat hänen, niin tuota, hänen pitää ehdottomasti saada Harlin vaimokseen. Mutta niin kuin Juuso sanoi, niin ei ne on, mutta sitten me ihan jiriin, kun Luna pääsee hengistään. Just näin, ja sitten, no, sitten tämä Edelman Tu Suarez, tämä Luna oikea käsi, niin hän nousee sitten sitä myötä valtaja ottaa sitten tämän Harlen vangiksi. Sitten tämä meidän iskuryhmä X, eli siis tämä Bloodsportin vetävä ryhmä, on, on, siis nyt saanut Rick Flaggin vähän silleen ikävästi eka tappaen koko vastarinta liikkeen, mutta tota, saivat kuitenkin sitten Rick Flaggin oman remminsä ja sitten, jotta tämä heidän tunkeutuminen tänne Jotunheim nimiseen tosi sellaiseen paikkaan onnistus, niin heidän täytyy kaapata tämän edellä mainitun projektin meritähden johtaja, eli tämä Thinker, jolla on päässyt pääsy sinne Jotunheimiin, Niin tämä meidän ryhmä X käy sitten tämmöisestä herrasmiesklubilta pöllimässä tämän Thinkerin mukaansa, ja samalla he saa tietää, että Harli on elossa. He siis tiennyt tätä mutta nyt se tiesi, että Harli selvisi siitä rantametöistä ja sitten he on, että no nyt meidän täytyy totta kai lähteä pelastamaan hänet ja sitten tota, tämä ryhmä tota, pääsee tänne Lunan tosi hienoon kartano palatsiin, mitä on hyvin vahvasti vartioitu ja just kun oikein hyvin suunniteltu pelastusoperaatio alkamassa, niin Harli tallustelee sieltä kuule ulos ja sanoo, että pitäisi täällä, että mikä meisseli ja sitten ne ovat, että no, oltaisiin tulossa mutta sitten Harli tota, olikin itse sieltä saanut tiesä ulos. Ja tässä oli tosi hieno minun mielestä, kun sinne näytettiin, että kun Harley oli tappanut se luna ja sitten se joutui uvelle vangiksi. ja Sitten sinne näytettiin sellainen aika pitkä mättö, kun hän pakeni täältä palatsista. Niin tässä me haluan vähän nostaa taas hetkeksi tänne. Purse of Prey-elokuvan. Me ei muista silloin, kun me käytiin sitä. Ja sit muistatko siinä tämmöisen, kun se oli siellä van, meni tänne poliisilaitokselle Joo. semmoisella herne, hernepyssyllä ihan uskomattoman paskassa toimintakohtauksessa niin kun taisteli siellä menemään. Margot Robbie siis näytteli siinäkin tota Harley Quinnia. Niin halun nostaa tämän vaan vastapainoksi. Tämä oli mun mielestä hyvä. Tämä oli siisti. Tämä oli hauskasti James Gunnimaisesti toteutettu tämä Harlin pakoja. Ei, eh, siis tämä oli mielestäni vaan, tämä oli hieno, tuli hyvä mieli ripulin jälkeen, mitä silloin viimeksi tuli katsottu. Joo, ja tässä on myös, niin kuin viitataan Birds of Preyhin tavallaan tässä, tässä kohtauksessa, just kun se pakenesi, kun siinä tulee niitä, Harley niin kuin tappaa porukkaa, mutta hän näkee vaan, että lentää lintu, pikkulintuja ja kukkasia, sitä hänen aseestaan ja tavallaan, että Haha, di -di -di", se on tavallaan mm. semmoinen värioksennus tulee siinä, mikä on hieno kyllä. Mutta se on niinku, että mitä Birds of Prey on niinku aika paljon, jopa liikaakin. Ja tota, äh, tässä siis tosiaan on äh, tapahtunut aika nopeasti niinku kaikenlaista, että siellä on äh, ne on ollut viettämässä iltaa, kaapannut tämän jäänyt itse kiinni, onnistuvat pakenemaan, saavat kuulut Harlio elossa ja sitten mennään pelastamaan Harlilta, mutta Harli onkin sitten etevämpi ja hän on tota, päässyt pakoon ja sitten yhdessä tämä koko posse, tähän ei, posse nyt siis kuuluu Bloodsport, uh, Peacemaker, Ratcatcher 2, King Shark, uh, Harley ja sitten tähän kuuluu autonkuljettaja Milton tähän posseen. Ja sitten tota, sit lähdetään niinku Kaius Grievesen eli Thinkerin avulla niin tänne Jotunhaimiin. Öö, Jotunheim on tosiaan tämmöinen saksalaisten aikoinaan perustama, mikä joku tutkimuslaitos tänne Korttomalteisiin, kun he mm. ovat lähteneet. Natsien, Natsien joku niin, laitos. On, mitä jotka ovat päässeet pakoon, niin ovat karanneet ja perustaneet sitten Etelä-Amerikkaan öö, siellä on sitten jotain, niin kuin, tässä vähän niin kuin, aiemminkin vähän vihjata, että mitä siellä on. Tosiaan projekti Meritähti on nimi, ja tämä Kaius Grieves, eli Thinker, on niinku kol hän sanoo, että hän on 30 vuotta tehnyt duunia siellä. Et hän, niinku, hän, tietää, että mitä siellä on. Ja kohta tietää sitten muutkin, kun tämä meidän ryhmä rämä iskeytyy tänne Joutsenheimin pienen taistelun jälkeen totta kai siinä pihalla. Ja ovet laitetaan lukkoon, Väki, aika väkivaltaisesti siinä tuota, laitetaan tämmöinen turvallisuussysteemi päälle, että sinne ei kukaan muu pääse sisälle. Ja tämä ryhmä alkaa niinku asettelemaan pommeja. Pommeja tänne joutuu on semmoinen korkea rakennus, monta kymmentä, korkea, monta kymmentä kerrosta korkea, en tiedä. mutta tuota, korkea rakennus ja ryhmä alkaa sitten asettella pommeja niinku alhaalta ylös, että tämä pitää tuhota. Nyt, me ollaan saatu käsky ja tämä tehdään ja sitten tässä tämä ryhmä vähän niinku jakautuu, että osa lähtee ylöspäin ja sitten tänne lähtee Rick Flag ja tuota, Ratcatcher 2 taitaa lähteä tuota tänne, tänne Kaius Griivisin kanssa katsomaan vähän sitä alempaa, että mitäs, minkälainen projekti tämä projekti Meritähti oikein on. Ja nopeastihan meille selviää, että kyseessä on siis jättimäinen, meritähtimäinen avaruusolento, joka on semmoisessa isossa ihme säiliössä siellä, eli se on joskus vuonna ja keppi ländännyt maapallolle, ja sitten nämä natsit ottanut se haltuun, ja sitä on tämä sitten meidän Thinker on tutkinut vuosikymmenten ajan sitä, ja tällä avaruusolennolla on nimi, Starron, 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 taitaa olla, taitaa olla nimi. Ja tämä, on siis, tämä on siis sarjakuvista, tämä on joku niin kuin, näitä Justice Leaguein tai jonkun ihan tämmöisiä ensimmäisiä isoja vastuksia tai jotain, mutta sieltä niin kuin hyvin varassa vaiheessa sarjakuvista tämä vissiin otettu. Ja, ja, ja... Joo, ja Starro the Destroyer, vai mikä tämän nimi nyt onkaan, niin tämä niin kuin jatkaa tavallaan tätä James Gunnin linjaa tässä, että tässä on älyttömiä niin antisankareita ja tässä on myös niin aika älytöntä pahis. Eli tämä on siis jättimäinen merivitun tähti, joka on tullut ulkoavaruudesta. Mutta tämäkin on siis sarjakuvissa ollut ihan mitä mitä, tai niin 60- vai 70 tullut tehnyt ensi esiintymisen. Niin, tämä meni tavallaan aika hyvin tässä Gunnin linjassa. Että otetaan tähän nyt näitä kaikkea älyttömimpiä, mikä voi niin kuin tuntua puuduttavalta, mutta tässä ohjauksessa niin se on ihan, niin ihan, hauska ja sopii tosiaan siihen kuvaan aika hyvin. Kyllä, homma futaa. Ja sitten kun tämä meidän meritähtöinen on paljastunut, niin sitten Thinker paljastaa myös, että Yhdysvallat on ollut aika monta lusikkaa tässä sopassa myös mukana, eli he on natsien kanssa yhdessä niin kuin luotsannut tätä Jotunheim-projektia ja tutkinut tätä avaruusolentoa, ja, ja, että ne on rahoittanut tätä Kolto martesen edellisen hallituksen tekemää tutkimusta, ja Tämähän on järkytys sitten meidän Rick Flagille, joka on kuitenkin omistanut elämänsä tota, Yhdysvaltain armeijalle ja tota, hän haluaa niinku, paljastaa tämän korruptoituneen totuuden koko muulle maalle, koska tätä nyt on niinku, heille myytys silleen, että nämä, on, nämä natsit ja kaikki muut on niinku, tekee Yhdysvaltain vastaista työtä ja ne pitää tuhota ja näin. Ja tämä tosissaan Amanda Waller ei ole halunnut, että nämä saa tietää tämän, mutta nyt kuitenkin saivat. Ja sitten Flag haluaa niinku, paljastaa tämän mutta sitten Wallerin käskyjen ja oman tämmöisen ideologiansa vuoksi, niin meille selviää, että John Cena esittämä Peacemaker ei olekaan ihan, hänellä ei olekaan ihan puhtaat jahot pussissa, en tiedä, ikinä ollut ylipäätään, mutta nyt ei myöskään Suicide Squadin sisällä ole, koska selviää, että hän on ollut vähän tämmöinen tarkkailija tässä ryhmässä, ja sitten kun tämä tieto vähän niin kuin leviää liiakseen, niin Amanda Waller sitten käskyttää Peacemakeria tappamaan Rick Flaggin ja näinhän siinä sitten käy. Eli tämä ö, erittäin hyvä hahmo minun mielestä, Joel Kinnamanin loistavasti tehdittämä hahmo, niin saa sitten surmansa tässä yksi kaksi yllättäen. Joo, ja tämä oli omasta mielestä se elokuva niin kuin, äh, No ehkä niinku hetki lähestulkoon, mutta myös se, niin se siistein tappelu tavallaan näiden kahden semmoinen molemmat semmoinen isoja lihaksekkaita ukkeleita, ja siinä väännetään niin ihan tosissaan, ja tavallaan se vähän niin kuin koko ajan heittelehtiin puolelle toiselle, että kumpi sinne että on niskan päällä, mutta tosiaan siinä sitten Peacemaker on lopulta niskan päällä, ja painaa tämmöisen ihme, onko se nyt joku lavuarin palasen, niin painaa tuota Rick Flaggin sydämeen, ja hän sanoo siinä viimeisenä, että, viimeisenä asiana, että Peacemaker, what a joke, ja sitten hän heittää veivisä. Siisti kohtaus omasta mielestä. ja tosiaan tässä oli aika hienosti niin kuin istutettu tavallaan tämä, kun elokuva alussa Bloodsport, eli Idris Elba sanoi, että miksi se tarvii peacemakerin ryhmää, että heillä on niin kuin hänet. He on kaksi ihan samanlaista hahmoa, tavallaan vahvoja ja ovat tosi eteviä tappamaan. Niin tavallaan he, se aiheuttaa niinku heidän sanailua, kun he, he, ovat vähän niin kuin kaksi kukkoa tunkiolla ja koko ajan vähän isottelevat. Mutta tämähän olikin tämmöinen Amanda Wallerin salajuoni, niin kun Peacemaker on tämmöinen mies, joka täällä työskentelee, niin tämä oli, siisti, oli istutus. Ja tosiaan uh, Ratcatcher 2, hän on tota, myös täällä alhaalla. Tämä meritehti siis pääsee tässä samassa yhteydessä vapaaksi alkaa riehumaan, mutta nämä <laughs> jotenkin, jotenkin, onnistuu niin kuin välttämään nämä pari hahmoa sen Kaius Greavesen kuolee, siis näitä vedetään kahtia, hän näyttää ihan kamalalta, Suolenpätki <laughs> roiskuu ja roiskuu. Ja Uh, Rat Catcher 2 sitten saa, tuntuu niinku hassulta että sä englantia. tää englanniksi, Ratcatcher 2, mikä se nyt on, rata... No, no, rotan... rotan... no, vittu tyhmäpältä, se tuntuu sinne suomeksi. No joo, rata Kaikki, niin näin, siis me, kun tätä kun kirjoitettiin, niin me, niin kun me kahon, ka, kahon kaikki näin, että vittu mie en näitä suomeksi sanoo, pilkkumies. niin, niin. Polkadot Otan... näin, pilkkumies. No Ei, kuulostaa jotain, mikä on jossain alaasteen äidinkielen kirjassa, silleen, no niin runkkari, mihin se pilkku nyt sitten menee, minä olen pilkku. Mi missä se alkaa nyt sitten lauseen toinen osa? De. No niin. No, rotan nappaja kakkonen siis näin suomennettuna, niin hän näkee tämän tilanteen, kun Peacemaker päästää Everestin Rick Flaggin hengiltä ja sitten näillä aloittaa semmoisen kissahirin leikin tavallaan tästä levyykkeestä, millä on niin nämä tiedot tai todisteet tästä, että Yhdysvallat on ollut mukana tässä projekti meritähdessä alusta asti ja, ja tota, äh, rauhantekijä eli peacemaker sit ottaa kuitenkin tämän naisen kiinni ja on lähellä niin ampua hänet, mutta joutuukin itse sitten tota Bloodsportin ampumaksi eli meidän ryhmän johtajan Idris Elban ampumaksi ja täällä siis toisaalla niin Polkadot Man ja King Shark ja Harli ja autokuski Milton ja Bloodsport ovat siis asetelleet näitä räjähteitä ja eri näistä sattumien kautta, niin he onnistuvat sitten räjäyttämään nämä räjähteet ja rakennus sortuu ja autokuski Milton kuolee myös tunteikkaassa tulitaistelussa ja Bloodsport sitten, sitten rupeaa skeittaamaan niin näillä palaisilla, Hän skeittaa pari kerrosta alaspäin ja sattuu just niin tippumaan tähän tota, Peacemakerin ja Ratcatcher rat 2 niin tähän yhteenoton väliin. Ja vaikka tota John siinä esittämä Peacemaker onkin sanonut tässä elokuva, elokuvan alussa, että hänellä on pienemmät luorit vielä kuin tällä Bloodsportilla. Heillä on tämmöistä koko ajan tämmöistä naljailua tässä. Niin tota, eipä sitten olekaan, vaan Bloodsport, he yhtä aikaa laukaisivat asensa ja Bloodsportin luoti on pienempi ja se taitaa painoa tätä Peacemakeria johonkin rintaan tai kaulaan. Ja kaulaan, ja näyttää, kaula, kaulaan, kaulaan ja näyttää, että hän niin kuin, pääsee sitten tuota, päiviltään tässä. Ja, öö, Tosiaan tämä polkadot on onnistunut aktivoimaan nämä räjähteet, rakennus on räjähtynyt, Star Road Destroyer on karannut, Peacemaker on kuollut, Eversti, Rick Flag on kuollut, Autokusti Thinker on kuollut, mi kuollut. Autokuski Milton yhtenä tärkeimmistä haamoista on kuollut, ei, ei. ja sitten tämä posse oikeastaan niin kuin kokoa rivissä ja lähtee aika äkkiä tätä Jotunheimin, tai mitä Jotunheimista ne on jäljellä, niin ulos, koska tämä Star Road Destroyer ei oikein anna armoa. Ja tässähän sitten tota, tulee pikku semmoinen ristiriita, kun just siitä, että onko, ovatko nämä pahikset aina pahoja, koska nyt heillä on se levyykä, heillä on ne todisteet mukana, ja he on nyt niin kuin, että nyt lähdetään vaan veksi, koska he on saanut mitä he nyt niin haluaa, että, että ihan sama vaikka tämä Starro nyt päästetään vapaaksi, ja tappaa hirveästi siviilejä ja kaikkea, mutta kun se ei ole heidän tehtävä, vaan nyt tämä on tuhottu, niin lähdetään menemään, mutta sitten kuitenkin tota, jotenkin joku hyvä siellä, esimerkiksi ryhmänjohtaja Bloodsportin sisällä herää, ja he päättää, että no ihan sama, tapetaan tämä, tota iso paskiainen vielä. Ja sitten ö, tämä komentaja Waller ei yhtään tykkää tästä ja vastustaa tätä ja aikoo, tai uhkaa näillä niskaräjähteillä tappaa koko lössin, mutta sitten täällä Yhdysvaltain tukikohdassa, missä Waller riehuu, niin hänen omat työntekijänsä ja avustajansa sitten kolkkaa hänet kylmäksi, koska he, he haluaa, että tämä Suicide Squad ryhmääksi sitten tappaa tämän Starron, että ei kuole siville, että tämä Waller on selvästi ihan nyt hulluksi tullut, ja tota, sittenpä tota, siinä on jäätävää mäiskin, Starro niin ampuu sen kainaloista, semmoisia pikkumeritähtiä, mitkä menee alien elokuvaamaisesti niin ihmisten naamalle, ja hyvin Rick and ihmisten naamalle, ja sitten ne, niin kuin, se Starro alkaa niin kuin, niillä ihmisillä sitten myös liikkua ja jotenkin... Puhumaankin. Puhumaan, että se myös puhuu Joo. sitten ihmisten välityksillä, ja, ja, ja että hän sillä tavalla nyt sitten valtaa tätä saarta itselleen. Se oli helvetin iljettävän näköistä ne kainalot, kun se nosti ne isot meritähtiä käydä. Sitten siellä on semmoista mistä sille lentää niitä vitun tähtiä. Jotenkin iljetti aika paljon, mutta mutta, mutta. Sitten siinä alkaa loppu, iso lopputaistelu, jonka aikana muun muassa Starrow liiskaa pilkkumiehen, mikä oli tosi ikävä. Oli tosi, oli tosi ikävä, mutta ihan <coughs> oli liiskas, että aika oli siinä. Tehty. <coughs> uh, Mutta sitten tämä Bloodsport ja King Shark uh, onnistuu myös tässä tuoksinnassa haavoittamaan tätä Starrota. Ja lopulta sitten Harley ja Rat, Rat Catcher 2 sitten hoitaa hommat loppuun. Eli Harlilla on tämä alussa mainitun paska, paskasankarin Javelinin keihäs, jolla hän <laughs> sitten puhkasi tämän Star on jättimäisen silmän ja sitten tota Ratcatcher pääst, päästää valloilleen miljoonia miljoonia rottia, jotka sitten luhistaa vielä tämän Mörököllin vielä enemmän maihin ja sitten lopulta hän sitten kuolee. Tai hän. Se ei ehkä nyt tarvita hänittelemään sellaista isoja... Ei, nyt et, ei, nyt tarvitse hänitellä. jotkut, ehkä hänittelee lemmikeitä, mutta Star Wars Destroyer ei varmaan tarvitse hänitellä. Tosiaan Redcatcher 2 osaaminen on, että hän niin kuin, osaa puhutella rottia ja kommunikoida niiden kanssa. Ja se on aika... Mielenkiintoinen taito, taas ihan niin paskaa hahmo varmaan on ollut, mutta <laughs> tässä elokuvassa kyllä. niin nousee tärkeäksi tekijäksi, todella tärkeäksi tekijäksi jopa niin kuin, se, äh, oli James Gunn sanonut, että on jopa tämä elokuva niin semmoinen moraalinen kompassi jossain määrin. Ja tuota, nousee niin tässä lopputaistelussakin, joka siis kestää niinku yllättävän kauan. Mörd käytiin nopeasti läpi, kestäisi aika kauan. Starro kukistetaan ja sitten täällä toisaalla niin, tuota, tämä Solsorian vastarintaliike on niin kuin ottanut tämän palatsi haltuunsa, ja siellä kuolee niinku lopultakin Korttomaalteeseen kusipäiset kenraalit ja muut valtaa pitävät, heidät ammutaan aivan seulaksi, ikkunat ihan vereen, ja tuota, vastarintaliike ottaa niin kuin, homma haltuun täällä Korttomaalteeseen saarella, ja sitten tämä Bloodsport, äh, Tota, tällä toisaalla taas Starron ruumiin vierellä, siellä vähän suretaan Polka Dotmania, joka menehtyi valitettavasti, niin tota, Bloodsport sitten on taas sanonut yhteyden Wallerin toimimaan, ja hän uhkailee, että, että he niinku he on ladannut turvalliselle serverille, mitä me vähän ihmettelemme, että miten se Bloodsport on nyt yhtäkkiä päässytkin turvalliselle serverille, mihin tämä Waller ei pääse. Hän on edellisellä korttomalteessa, kaikki aseet on mennyt. Mutta siis totta kai no, no, ne, no, ne Wallerin ne avustajat aloittanut. mm, da. niin joo, joo, tämä oli vähän jännä, mutta okei, okay, anyway. Niin hän on to, ladannut tiedot turvalliselle serverille ja ne julkaistaan niin koko maailman tietouteen, jos Waller niin kuin, uhkaa tota, räjäyttää heidän niskassa olevat panokset tai vittuulee niin kuin heille ihan muuten. <laughs> ihan muuten vaan. Ihan muuten vaan. Niin tota, sitten nämä ryhmäläiset saa kyydin tota, kotiin. Helikopteri tulee tänne Korttamalteeseen ja, ja tuota, vie heidät pois. Ja siellä Ratcatcher 2 nojailee King Sharkki, joka ei ai, aiemmin elokuvassa mennyt syödä hänet. Nyt he on niinku, ihan ystäviä siellä ja vähän väsyttää pitkän taistelun jälkeen niin tota, helikopterissa. Ja, ja tota, näihin kuviin ja tunnelmiin tämä leffa päättyy. Jotain kuinkin näin. Ja öö, te lopputekstien rullatessa niin me saadaan yksi mid creditsiin jossa meille esitellään alusta tutuksi tullut kärppä. Tämä rotta ihminen, joka kuoli sinne ensimmäisessä iskussa sinne rannalle, hän hukkui, mutta nyt meille näytettiin, että hän ei hukkunutkaan, hän selvisi ja lähti sieltä hirveiden silmiensä kanssa painelemaan tänne Tänne saaren viidakkoon, jossa on jo kaikki että alta pois. Ei tiedä hänen tulevaisuudesta, mihin hän sitten lähti, mutta nähtiin, nähti, että hän selvisi hengissä. Ja sitten tulee vielä ihan post-creditsiin, jossa nähdään myös, että Peacemaker, jota Bloodsport ampuu, ampuu tonne kaulaan, niin meille hyvin näytettiin, että hän niin olisi kuollut. Verta tuli siinä ampuma hetkessä mm, aika paljon, enää, mutta hän ei ollut kuullut, hän oli sairaalahoidossa, ja mitä ilmeisemmin hänet näemme vielä tulevaisuudessa jossain, mutta tähän sitten elokuva päättyy. Joo, jossain oli puhetta, että poistettaisiin jotain TV-sarjaa tai jotain tälle Peacemakerille, ja jossain määrin jopa vaikka niin kusipäiden kapteeni Amerikka onkin kyseessä, niin toivoisin kyllä, että John siinä tässä roolissa vielä nähtäisi joskus Hamassa tulevaisuudessa. Toivotaan. Mennään arvostelujuttuun, ehkä tässä aika paljon tästä elokuvasta jo lätistyy. Yeah, juu, sitten ei muuta kuin Rotten Tomatoesin maailma siellä koreilee jo nyt Fresh Certified-merkki. Kriitikot antanut 91 pinnaa sadasta, vajaa 3500 kriitikkoa ja katsojat 82 pinnaa sadasta ja siinä oli reilut 2500 katsoja antanut arvostelut. Öö, ei ei, ei yllättynyt. Odotin, odotin tämmöisiä ihan positiivisia lukemia niitä sai. Miten sitten IMDB, Tuleeko siellä tuhoamista vai tuleeko sielläkin positiivista klangia? Ei, ei, tule, ei tule tuhoamista kuule. Tuota, 7.4 kautta 10 on tuota, käyttäjien antama arvosana. 176 000 jotain päälle on käynyt antamassa sille ääniä. Eli ihan hyvin sille, että elokuva on tullut tosiaan no, osassa maailmaa heinäkuussa, osassa sitten elokuussa ensi iltaan. Niin ihan hyvin jonka jengi on siellä äänestämässä. Metaskore 72. Tämmöiselle niin kuin, suht aivottomalle toiminta mätölle, niin ihan jees, ihan jees sekin tota Metascore. 53 kriitikkoa on käynyt jakelemassa ääniä. Parhaat on uh, The Globe and Mail Torontosta 89, Slash Filmin 85, sekä IndieWiren ja The Playlistin 83. Et ihan, ihan ok, se on sitä päälle seiskaa niin molemmissa, niin sehän on niin kuin Jees, ja tuota, jos me, meikäläinen voi vaikka aloittaa, niin anna myös niin kuin päälle 70. Okei. Okay. Meni Menee sinne niin kuin jopa paremmalle puolelle, eli lähemmäs kasia. No lähemmäs kasia, miten se nyt ottaa. 7,6 kautta 10 on meikäläisen arvosana. Siis tässä niin kuin käytiin jo aiemmin läpi, että erilaisia hahmoja, jotka niin kuin toimii James Gunnin ohjauksessa. Hän selkeästi nauttii, että kun hän pääsi vähän irrottelemaan irti tästä Marvelin siellä kuitenkin tehdään K-13-elokuvia Marvelilla, niin tässä kun saat tehdä niin kuin K-18, niin tässä niin kuin veri lentää ja roiskuu ja tässä näkyy niin kuin jossain määrin Gunnin niin kuin, ö, oman uran tota, ohjaajana ja tuottajana, millä hän on niin uransa aiemmin luonut, niin tässä niin näkyy tavallaan, ei, nyt, ei ollut mitään semmoisia kauhullisia elementtejä, mutta tavallaan teetkin sinne niin mässäilyn määrässä ja siinä niin kuin näki, että hän on Ehkä jopa niinku mm. elementissään, vaikka niinku Guardians of the Galaxy äh, ovatkin niitä hänen kruunujalokiviä. Ja tykkään kyllä niistä vielä niinku enemmän kuin tästä. Mutta tota, äh, tässä oli tosi hyvää niinku, ollaan tuotu aiemminkin tätä Bloodsportin ja tämän John Cena esittämän. Peacemakerin tätä sanailua. Mä tykkäsin siitä ihan sikaa paljon. Sillä oli jotenkin mukava kateella. Varsinkin siellä, kun ollaan siellä viidokossa tuhoamassa vahingossa niitä vastarintaliikeläisiä. tässä on muun mm. muassa tämä, mikä, mistä on nyt tehty meme, mitä on pyörinyt ihan jonkun verran niin kuin internetissä. Että, tota, tämä Idris Elba Bloodsport sanoi, että kukaan ei tykkää leveilijöistä. Ja Peacemaker vastaa, että, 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 hän sanoi jotenkin, että unless it's dope as fuck. Ja sitten tämä Bloodsport yes. kääntyy on silleen, että fuck, hyvä point. fuck, he's right. Ja niin, totta, se on kyllä ihan täysin oikein hyvä pointti. Tämmöistä niinku jotenkin tykkäsin tosi paljon. Harley Quinn toimi omasta mielestä tässä myös hahmona niinku tosi paljon paremmin. Kirjoitin tänne itselleni niin tänne päänsisäisiin muistinpanoihin ylös, että äh, Tämä homma toimii niinku hänen kohdalla paljon paremmin, kuin hän ei tarvitse olla siinä elokuvan niinku se keskimmäinen hahmo, että se homma ei pyöri niinku hänen ympärillä, niinku esimerkiksi Birds Yo. of Preissa se pyörii paljon, niin tavallaan tässä se toimii, kun hän on taas niinku yksi näistä, one of, the, one of the boys, one of the gang, hän tässä nyt on naisia tottakai, ei ole vaan boys, mutta se toimii niinku paljon paljon paremmin, Ö, onhan elokuva liian pitkä, niinku tottakai lopputeksteinen 2 tuntia, 27 minuuttia, aivan liian pitkä, tämä Jotunheim korttomalteeseen möytkäytinä aika nopeasti tässä, mutta ne on, niinku, niissä menee aivan liikaa aikaa. Et elokuva alkupuoli niinku, piti ainakin meikinä sen penkissä, tosi, tosi, hyvin ja tykkäsi siitä paljon enemmän. Ja sitten siinä puolen välin jälkeen niinku, se laski. kun meni vähän liikaa siihen mätön puolelle. Ja sitten esimerkiksi niinku, tietyt vitsit alkoi niinku, ollaan aika syötyjä, Kuten King Shark oli ihan hauska hahmo alussa, hän on vähän semmoinen hölmö, sanoi jotain viittaa ja sitten sanoi silleen, hand, se, se, oli, ihan hauska, mutta tavallaan että ne äh, -evät aika nopeasti esimerkiksi niin kuin, sitten syöty. Mutta siis onhan tämä nyt huomattavasti paljon parempi elokuva kuin David Ayerin ohjelma Suicide Squad vuodelta 2016. Ja näin oli siis 7,6 10. Oli siis todella, todella, todella mukavaa nähdä tämä elokuva niin kuin uudessa muotissa sen ensimmäisen yrityksen jälkeen, koska tämä konsepti on jotenkin tosi mm. semmoinen muisten jo silloin 2016, että niin kuin kiinnosti tosi paljon, niin tosi mukavaa, että tämä, tämä niin kuin tehtiin Joo. uusiksi no sama, niin kuin sinulla nuo hahmot oli tosi hauskoja ja muutenkin niin kuin toimivia, että vaikka niitä oli paljon ja siellä oli niitä ihan paskahahmoja, niin niillä kaikilla oli semmoinen tietynlainen paikka tässä elokuvassa. Ja sitten ehdottomasti just niin kuin Idris Elba Bloodsportina toimi tosi hyvin. John Cenaalle ihan jätti iso peukku, että se on minusta tämä niin kuin aliarvostettu jopa ehkä niin kuin tälleen oikeana näyttelijänä, mutta minusta se veti tämän roolin ihan sairaan hyvin ja niin kuin toimi, toimi niin kuin äärimmäisen, yeah. äärimmäisen tota hyvin. Ja sitten just niin kuin sanoit tuosta Harley Quinnistä, niin myös, että kun se, ei ollut, se oli yksi osa vaan tätä niin kuin isoa kokonaisuutta, niin se pärisi. Ja Nyt me mietimme, että me ollaan nähty nyt vähän niin kuin kolme versiota Harley Quinnista. Me ollaan nähty se ykkönen. Kyllä. Eli siis Suicide Squad 2016, missä me vähän niin kuin nähdään, että minkälainen hahmo se on, ja saahan sitä tyyliä. Mm. Sitten me saatiin Birds of Prey pökälle, joka oli täysin hänen ympärille, missä se hahmo minusta muutettiin semmoiseksi lapsiystävälliseksi, jotenkin ihmeelliseksi. Ja nyt me sitten nähtiin tämä tämmöinen missä vähän niin kuin palattiin siihen ensimmäisen juurille, mutta sitten missä on verta, on sitä raakuutta, ehkä mitä niin kuin sarjakuvissa oli myös. Joo, ja se, me, me, ehkä, me, ehkä tässä itse sanoisin, se oli, se oli ehkä enemmän niin kuin Birds of Brain ja tämän ensimmäisen Suicide Squadin hybridi tavallaan niin kuin näistä hahmoista. Nyt oli ehkä, niin kuin, no okei, kolmas kerta joku hän esiintyy, vai onkohan välillä jossain muissakin elokuvissa nähty, mutta tavallaan että nyt se oli niin kuin löydetty semmoinen punainen lanka ehkä tähän niin kuin hänen hahmoonsa, niin se se... Niin kuin, se toimi kyllä. Ja myös pakko sanoa niin kuin itselleni ehkä tämä arvosana ja nämä mielipiteet peilautuu niin tosi paljon siihen, että Suicide Squad vuodelta 2016 on paska, niin, niin tavallaan tämä oli niin, niin paljon parempi kuin se niin kuin kaikin puolin. Niin. Niin. No, se on ihan ymmärrettävä semmoinen, että se pitää sitä lähtökohtana sitä ensimmäistä hirvitystä, mutta sitten laitan tänne vielä, että tyyli oli hyvin James gunn eli tämmöinen värikäs ja pärisevä, se on itselleni, tykkään siitä, niin kuin hänen tyylistä tehdään just edellä mainitut Guardians of the Galaxy-leffat kyllä niin kuin potkii hyvin, ja sitten James Gunn just oli minusta sanonut jossain, että, että hänellä oli tosi paljon enemmän niin kuin taiteellisia vapauksia tehdä eri asioita tässä elokuvassa kuin esimerkiksi tässä Marvelin hommissa. Niin se niin näkyy, että se mässäily ja niin, että nyt oli päästetty peto irti niin sanotusti. Ja, äh, juoni oli niin kaikessa överiydessään niin silleen toimiva ja sarjakuvamainen. Et siitä me tykkäsit, vaikka tämä oli niin överi, niin sarjakuvat on, on ihan övereet. Se ikinä Ihan, ihan satanaa, jos mietit, että jos sarjakuva tekisi elokuvamallin, se on ihan semmoista Ihme, ihme seko, sekoilua. Niin. Aikamoista öyhytystä. Niin, kyllä tämä niin kuin sitten toimi siinä mielessä. Ja ää, miinuksena ää, se just semmoinen rau, pikku rauhoittumisen paikka siellä täällä olisi tehnyt tietyllä tavalla ihan poikasta, että semmoinen ihan jäätävä olisi voitu korjata ehkä jo, korvata ehkä jollain, jollain muulla, että sitä olisi saatu lyhyemmäksi tai vastaavaa. Ja sitten tässä oli no, miinuspuolella myös se, että oli todella paljon tätä hahmoja, että se sinne syventyminen, kaikkiin hahmoihin, niin se, se, oli aika haastava. Että oli hienoja keinoja, miten saatiin niin semmoisia tunnesiteitä niihin hahmoihin, mutta olisi jollain tavalla vielä kaivannut sitä lisää. Mutta meikä heittää 82 10. Tämä oli hyvä leffa. Olin todella positiivisesti yllättynyt ja oli niin kuin, olin, vain iloinen, kun tämä loppui. Niin kuin iloinen siis tämän lopun ei <lopuhu> silloin ihan iloinen, kun tämä niin loppu vaan silleen, tämän tuo, koin ilon tunteita sisälläni. Anna yli kasi, mutta oli vitu iloinen, kun tämä paska loppui. <coughs> no yes. niin, kiva Juus, olipa siihen. Kiva, James Gunnille ja Ka kaikille. Ei, mutta oikeasti se oli hyvä elokuva ja oli tosi kiva käydä elokuva teatterissa taas pienen tauon jälkeen. Menkää ihmeessä, jos nyt kuuntelit vaikka tämän jakso ja sait helvetinmoisia spoilereita, jotka vielä kattonut leffaa, niin me silti katsomaan, saatat saada sitä ihan jotain muuta irti kuin mitä me ollaan saatu ja meidän höpiden ulkopuolelta. Suosittelen, suosittelen. Kyllä, ja tämä jakso on venynyt taas No, tämä on meidän trademark. Venyy vitusti. Ei mahan Joo, Tämä on niinku, ihan vaan amatöörit ja meny ihan helvetin pitkiksi. no niin, mutta hei, tällä se kuitattaa ihan vaan amatöörit podcast, niin aivan niin. se ja sama. Ei me, meidän tarvitse mitään, mitään tämmöisiä muotteja ja määreitä niin kuin noudatella. Mutta hei, ensimmäistä kertaa tänä kautena ja itse asiassa tosi pitkä aika, niin otin kommentin netistä. Oho, me pitkästä aikaa. Ykköskaavella ja koska kakkoskaavella alussakin vielä jaksoit tehdä, mutta sitten se niin kuin vain jäi. Mutta nyt me oon ottanut kuule taas. Olis... Öö ennen kommenttia siis haluan muistuttaa, pistäkää meille kommentteja, voitte laittaa niitä meidän nettisivuilla leffatutkalla.vixite.com kautta leffatutka, laittaa suoraan meidän sähköpostiin leffatutkalla.gmail.com tai sitten voitte meidät etsiä Instagramista, siellä löytyy leffatutka nimellä ja voitte sitten siellä DMiin täräyttää suosituksen, jos niikseen, voi olla ihan mikä elokuva vaan, minkälainen vaan, ja jos haluat, niin voit kirjoittaa siihen suosituksen yhteyteen jotain, tietoa siitä elokuvasta, miksi on sinulle tärkeä, miksi ei, joku fun fact, joku ihan mikä vaan, tai sitten voit äänittää vaikka puhelimella joku pienen äänitiedosto ja lähettää sen, niin me liitetään se sitten tuohon jaksoon, niin pääset sitten ihan äänelläs, äänelläs kertomaan. Se olisi tosi kiva juttu. kiitos ja tässä vaiheessa Saku sinulle, oli mukavaa puhua tästä ihan uuden karheasta elokuvasta. Kiitos ei kenellekään suosituksesta, koska me oltiin fiksuja ja käytiin itse tämä ihan oma katsomassa, eli kiitos vielä kerran meille, kiitos vielä kerran meille, ja hei kiitos vielä kerran meille. Me ollaan sakun niitä sankareita, me ollaan niitä sankareita, todellisia. Nyt, nyt, nyt enempää, enä, enä, tässä, kiitos. No niin, hei, ei muuta kuin palaillaan ensi viikolla taas ihan, ihan eri pätkän parissa astian. Näin tehdään. Ja. Kiitos Juusa ja onnittelut vielä ttt voittaja kuas 077. tarjaa Kommentti meille tarjoaa Rotsento kriitikko nimeltä Mark Mes Zoros ja käännettynä se menee jotakuinkin näin. Kuvittele, jos Guardians of the Galaxy ja Deadpool saisivat kauhistuttavan, mutta kauniin vauvan. Loistava kuvaus elokuvalle The Suicide Squad 2021. Nyt ei muuta kuin heippati rallaa. Morjentes.